hyvää huomenta päivää ja tervetuloa Nelivarpaan ja Modern Minecraftin pariin. Mä olin ihan hukassa näiden kanssa. Joo, se outputti on tässä edessä. Mä muistin, että se on tuolla alempana. Joten mä käytin Refine Piperä, Item Piperä, ja näissä on Basic Extract Attachmentti. Näillä voisi vaikka filtteröissä, mutta 8 kerralla näin niin paljon kerralla tuota, että mä olisin tarvinnut näihin tehokkaammat poistomenetelmät. Niinku lukee, pistänpä jetpacki päälle. Noin, mennään katsomaan tänne. Niinku lukee tältä alta näin. Täällä näin. Ihan siististi. Ja näitä sitten niinku lukee tonne Diamond Chestiin tuossa keskellä. Mistä ne sitten tämä X-nettisen poimii talteen. Laittavat tänne interfeissiin. Tämä interface sitten myös providoi bone mealtä tähän, silloin kun mulla sitä on järjestelmässä. Mutta sitä ei näytä kovin paljon puluvan. Fertilizer. Mitäköhän vertisillereitä meitä on? Okei, meillä on sut. Kloralli. Okei, meillä on vaikka mitä fertilizeria täällä. Pitocrow. Mihin tätä pystyy käyttämään? Okei. Mä en oo ikinä edes kattonut. Garden. Klotsi. Mitäköhän fertilizereitä tässä voi käyttää? No, sitä ei kerro. Fertilizeri. Bone meal taitaa olla tällä hetkellä ainoa, mitä meillä on, mitä voidaan tuohon käyttää. Verti. Kompost. Okei, bone meal me saatais kompostista, kun meillä tulee niin paljon noita säplineitä. Okei, me katsotaan sitä seuraavaksi. Tällä kertaa me tehdään poban generaattori, koska me voidaan. Se on hyvin yksinkertainen. 36 reaktorblokkia. Mä menin suoraan talo starterit, basic, hardened, blazing, neotikki, spiritetti, eli toiseksi paraksi, koska meillä ei ole noita netherstaria, niin me ei pystytä vielä menemään nitrolle. Eli tämän koko on 3x4. Replace ariaten reaktor oli kompletti. Okei, mutta musta tuntuu, että me voitais tehdä ton povan oma frenchi. Otetaan näin. Povaa. Onkohan mä tehnyt sen? Mä oon itse asiassa tehnytkin sen oma frenchi jo jossakin välissä. Varmaan siinä vaiheessa, kun mä tutkin tota povaa. Näin. Hekei, 3x4. Jätetäänpä tänne joka puolelle kumminkin vähän tilaa. Ai. Se todellakin tekee sen itse. Okei! Okei. Automodate. Reactor will stop when it's full and start when it's... Okei. Facing... Okei, extracti. Pistetäänpä tonne... Vesti... Offi. Olisiko... Okei. Automode. Uraniumia. Okei, kirja auki. Reaktor. Me tarvitaan koolia, redstone ja vettä. Okei, me voitais itse asiassa tämä tehdä näin ekstraalla. Tuli oikeusluku refinet, storage. Importan exporttereita. Exporttereita. Tähän 10 niitä. Exporttereita. Noin. Ne olikin valmiina. Kable. Me voitais laittaa... Menisiköhän nämä kaikki samasta? Kokeilla. Sekä mulla lähin kaapelia tuolla. Se tuolla on lähempi. Menisiköhän nämä kaikki samasta? Niinkö näin? Kokeillaan täältä. Väärä. Kokeillaan menisikö nää kaikki. Coal, redstone. Kaikki niinku tosta samasta. Redstone. Coal. Coal. Ice. Hei, mistäköhän totakin on tullut? Varmaan jostakin mainaamisesta. Noin. Coali. Redstone. Okei, menisikö nämä kaikki samasta? Kokeita. Pum. Ok. Näyttää menevän. Katsotaan. Okei, ne menee kaikki samasta. Okei. Me ei edes tarvitsekaan tehdä tätä. Okei. Sitten me tarvitaan sitä uranite. Uranite. Uranite, uranite. Okei. Uranite. Okei. Tätä me saadaan
smelttaamalla, hetkinen. Okei, stack. Mä haluan tuohon stack updatein ja speed updatet. Speed updatet, joo. Sitten me tarvitaan sitä uraanite. Mä sitä tarvitsinkin tuossa aikaisemmin uraanite. Mä tein sitä vähän, vähän liikaa ehkä, mutta noin. Okei, tällä hetkellä se tuottaa... Mä en halua enää luottaa tuohon niinku... Tota no niin... Okei, niin jo vettä me tarvitaan myös. Olisiko täältä sitten vesi hyvä laittaa sisään? Näin. Suhukki, stäkki ja speedi. Ei tekeläisiä sinne. Okei. Okay. Speedi 3. Speed. Josta mulla oli ne stack updateit tossa invis. Okei. Okay. Stack. No tossa, okei. Okay. Mä en ottanut niitäkö yhden. Niitä voisi tehdä kyllä stackia sinne lisää saman tien. Niitä olisi sitten, kun niitä tarvii. Ja stack update. Tänne me halutaan laittaa fluidit tähän näin. Joo, exportit fluidsi, water. Käsittääkseni nämä kaikki ei ole edes pakko olla tässä. Noin. Haulisit! Tällä hetkellä tämä tuottaa generated factory 32 000, 3200. Generating 28 000. 32 000 tuottaa tällä hetkellä, okei. Nyt me tarvitaan semmonen flux. Fluxpointti. Fluxplukki. Plukki. Mikä takia? Nisko se siihen? Sitten me halutaan tämä laittaa input networkki. Surke, disable limits. Mulla on vaan tällä hetkellä niin paljon virtaa, että me ei tarvi sitä. Hienoa. Tämä on disabloimassa. Koska mulla ei tällä hetkellä mun kuorru pyöri, mä tein off-kameralla ton refin, että Sturaken kuorryn, koska mulla oli koko ajan materiaalipula. Joo, tällaisia pikkusysteemeitä täällä, Phuket inventory-systeemejä. Itse me voitais käydä se kuorru laittaa pyörimään ja nähtäis, että kuinka hyvin tämä pyöri. Mä oon kuorran nyt aika paljon. Herra jestas, nää ihania nää lakipiikit, nytten kun täällä on tää kuorru ollu. Se on tuossa noin, 512 tämä, mä tein pienempiä kaivuja tässä. Ihan sen takia, kun mun rupes ärsyttämään, kun ei ollut mitään materiaalia. Okei, nyt pitää ruveta liikkuu tavara. Joo. Näin. Missäköhän tää on menossa? Muuten hyvä kysymys, kun se ei ole vielä tänne asti. Se ei muuten ensimmäistäkään chunkkiriviä muuten kaivannut. Kohta tulee lakipiikki. Tai no. Jep, sieltä tuli lakipiikki. Ihanaa. Välkkyy. Okei, se on täällä. Okei, on se ekat sunkkirivit jo kaivan. Tää nyt kaivaa. Kun katsellaan tätä tilannetta. Oh my god. Holy smoly. On se aika hyvin täällä kaivannut. Tommosia random chunkkeja jäänyt tänne sinne tänne. Ja blokkeja, kun välillä on ollut katsottua vastattuisesti täys, mutta tää saa pyöriä täällä. Tää on noin, pikaisesti sanottuna, noin puolivälissä täällä tulossa. Joo, tää voidaan automaattisesti kopleja tällaista, mutta lakipikkien takia se bugaa. Tää on noin puolivälissä tulossa. Nyt meidän pitäisi nähdä aika enemmänkin. Kyllähän tää muuten syö virtaan, kun mulla ei ole täällä. No techno power. Okei. Okay. Siksi mulla on nuo void updateit melkein kaikessa, ku... Että se ei tota noin niin... bukailis... hirveesti. Hei, mulla on kyllä joku virjellis redstone system. Me saatais tosta semmonen... me saatais tuo kuorakin automaatit. Täytyy sanoa, että tuo poweri oli niinku mun koko tän jakson suunnitelma. Mä luulin, että se olisi ollut vähän haastavampi. Kaikesta päätellä ei. Mutta me voitais sut... Inputti...
melkeisesti katkaista. Nääkin on täynnä niinkö, ja näissäkin on 5, ja nämäkin ekstraktaa 7 000 kappaleelta. Näissä tällä hetkellä aika varmaan imeen niin paljon virtaa. Paljonkohan mä tällä hetkellä syön virtaa, katsotaanpas kokonaisvirta. Kyllä itse asiassa voitais tehdä vielä yksi tämmönen ultimate energikupe. Side config. Tällä hetkellä mä syön... mä haluun FE. Outputti, inputti, muutaman tonnin. Okei, tällä tavalla me nähdään se ulti. Tässä menee muuden. Sitten pikkuhetki. Start. Boom. Tai no. Itse asiassa tosiaan kovin kakaan vaan meidän näköjään. Elite. No, sillä menee. Jipi. Eli yöltä. Ylhäältä inputti. Noin, ylhäältä inputti tähän. Näin, ylhäältä inputti. Inputti, outputti ja suhukki outputti. Tällä hetkellä... inputataan. Tällä hetkellä inputti 102 000 kiloa. Me tullaan maksimilla. Me ei pystytä enempää ottaa vastaan tällä hetkellä. Joo. Mutta nyt me nähdään täältäkin tämä tilanne toivon mukaan. Generating 60 000. Okei. Joo. Koskohan se on tämän bufferin tästä purkanut, niin me nähdään paljonko se siirtää. 60 000. Joo, ei ollut tulee olemaan virtaongelmaa nyt, kun kytketään tämä vielä tästä tänne takaisin, niin... Joka tapauksessa siihen, niin... No, meillä on kaikki täynnä jo. Se pääs meni hyvin. Siinä ei kauan mennyt, että meidän kaikki täyttyy. Joo, meillä ei virtaongelma tule olemaan, me tuotetaan nyt tällä hetkellä, mitä mä oon käsittänyt. Hetkinen, mekanismissa on se, mitä mekanismi... Siinä tässä muistaakseni on se ultimate energisäilö. Induktion portti. Meidän pitää silloin tehdä thermal evaporated control, koska me tarvitaan brainia. Brainista me saadaan sodiumia ja kloriinia. Flow brain. Käseus brainia piti mennä, että me saadaan salttia. Saltista me saatiin... Kaseus Brine, okei. Okay. Item to gas. Hydrogen chloride. Okei. Okay. Tää onkin ennemminkin vaan näihin oreen tuplaamiseen. Induktion portti. Okei. Okay. Arvatkaa, ketkä opettaakin vähän hommia näille. Saanko mä arvata, että tähän tarvitaan edellinen versio? Ei. Induktion portti. Shift N. Portat kääntävillä energiassa induktio matrix multiplock. Unloving energy to insert from output to external cabling. Okei. Okay. Basis induktio selle. Okei, okay, se osaa nää kaikki. Me tarvitaan lithiumin dusti. Mihin me tarvitaan lithiumin? Lithiumia me saadaan... Deconcertless lithiumissa. Flowing lithiumia. Okei, me saadaan sitä thermal evaporation kommunistissa brainista. Brainia me saadaan thermal evaporationissa vaterista. Eli me tarvitaan thermal evaporation controlleri ekana. Sitten me tiedät, me tarvitaan teitä. Teet me voidaan poistaa. Me opetetaan nää tälle järjestelmälle. Okei, meillä on kaikkea tätä. Jos tiiliin mun järjestelmä osaa valmistaa itse. Kaiken tunnossa. Sitten me tarvitaan... Musta tuntuu, että meidän pakko ainakin pari tehdä näitä kontrolloreita. Ja me ollaan muuten siirrytty jo timanttipuolelle täällä Crafting Managerissa sitten, että... Okei. Mekanismi. Me tarvitaan pari teikäläistä. Ok. Ja teikäläisiä varmaan 256. Joo, riittää. Teitä tarvitaan ainakin... tehdään... 12. Ok. Itse asiassa oli muistakseni 4 kertaa jotain. Okei. Okay. Mitäköhän sä craftaat siellä nyt?
Valve. Joko sä teit ne mukaan? Oho. Se kävi vähän nopeammin. Hei, millä saattais olla tilaa näissä keskellä näissä? Olisiko meillä tässä tilaa näille? Muistaakseni 4x4. Ups. I hear bad days. Mä taas nukkumaan ennen saa käristyä. Bohahaha. Saavat käristyä tuolla taivaalle. Cheaper ingots. Craft Stugia ja Iron Dust. Joo joo. Okei. No itse asiassa näitä me ei enää tarvita täällä ylällä. Me voitaisiin ottaa kontrolleri. Kontrolleri. Ai niin me tarvitaan kumminkin solari. No me saadaan tästä nämä. Mulla on se kontrolleri invis. Sittenkään tuntumat unmirrosa kampeli mun inventili. No eiköhän se joku laite kohta ilmoita, hei musta on virta. Me tarvitaan näitä solareita itse asiassa tän kanssa myös. Uulalala. Tää ois paras tehdä johonkin aavikolle itse asiassa tämä. Uskoko tää jälkeen. Aavikko ois paras paikka tälle. Minä katson kohta kamput. Invista. Me ei tarvita näitä enää todellakaan reaktorin takia. Joo. Ärsyttää mitä näissä solareissa, kun näin stäkkään. Muistaakseni, että oli 4x4 tämä blokkihomma, jos oikein muistan. Jep, meillä on invitäänä solareita. Joo, ehkä mä luovutan näin solaarien kanssa ja survon ne tänne järjestelmä niin kuin näin. Okei, siivotaanpa tätä vähän paikkaa. Kun ei näissä jaksoissa muutenkaan tunnu olevan ylimääräistä sisältöä. Okei, no joo, me ei todellakaan tarvitse mitään orein triplausta, kiitoksia ton kuorron, minkä mä off-kamerana tein. Ja kyllä me sitä varmaan tulevaisuudessa katsotaan sitäkin hommaa. Ore, multi. Ja tässä ei ole mitään semmoista superharvinaista orea tässä niinkö mapissa, että mitään niinkö tarvitsista orein triplausta tai vastaavaa. Joo, mutta jossain määrin vähän ärsyttävää. Kaipaan niitä Ultimate Packei. Joo, te saattekin jäädä. Me tullaan kyllä siirtämään tämän meidän virtasäiliä varmaan tulevaisuudessa ihan omalle saarelle. Täällä on näitä saaria. Noi. Kaikki meni sinne. Hetkinen, ne oli 4x4 muistaakseni. Saataisiko me tämmönen laitettu tänne? Muistaakseni hetkinen. Ne ei mahu tähän justiis. Tää on hieno, kun taas 3x3. Voitais tehdä nämä tänne. Tehdä nää omalle saarelle tähän. Tää on hyvä saari näille. Muistaakseni se on näin YKK. Nee, tehdään tämmönen alusta. Niin kuin näin. Jonka jälkeen me tarvittiin tällainen. Sitten mä haluan pari teikäläistä inputteja, vesi-inputit. Sitten meidän piti tehdä näin. Mä en sitten muista tätä enää ihan ulkoa. Myönnän sen. Okei, siinä oli jo eka. Eka muodostu siinä. Okei, me tarvitaan myös hiittereitä näihin muuten, mä muistin. Te opettaa ne. Oh. Tää muuten tulee olemaan hias prosessi, tää brinin tuotto. Mä en muista yhtä, mikä näin maksimikorkeus on. Mutta siinä meni eka stäkki jo. Ihan molemmista 2 stäkkiä korkeet. Tai no. Tai itse asiassa meillä oli 18 tossa. 18, 1,5 stäkkiä, eli kun mulla on 32 tossa, niin se on hyvä korkeus. Eikö ookin 1,5 stäkkin korkeudet molempi? Oh, mä en muuten ottanut huomioon, että tän, näin. Ok, niinkö näin. Okei, me tarvitaan myös parit.
Okei, me tarvitaan outputit. Tälle laitaan. Kyllä, toiset ovat outputteja ja toiset inputteja. Mä itse asiassa taisin suunnitella kolmet molempia, ok? 1, 2, 3 ja 4 väliin. Okei, näin. Y, K, K, N ja V. Arvatko, kellä ei edes makuupussia taskussa, joten tästä voi tulla ihan mielenkiintoista. Eli kun me kopioidaan toi, niin me saadaan niinku sut, joo, mä kuulen sen mobin siellä taustalla. Mä en tiedä, kuuluuko teille nää peliäänet, miten. Ette ole ainakaan valittanut videossa, että ei äänet ei enää kuulu. Sitten tota noin, niin koska me tarvitaan se inputti tähän. Nää on tällä, tässä tapauksessa nää on inputteja tällä. Ja tuolla ne outputteja tällä. Koska mä voin. Eihän nää ollut umpinaissa. Hyvä minä. Okei. Meidän pitää hakea ne solarpaneelitkin tuolta. Ykkää. Mä unohdin kokonaan, että me voidaan nykyään kolme korkealle mennä niinkö näin. Näin on maksimikoko, musta tuntuu, että me ei tarvita maksimikokoisia näitä. Koska me ei niin hirveästi ton mekanismin kanssa ruveta vääntämään. Tum. Nyt me pitää käydä hakea sitä solar-paneelit. Mulla oli wind-generaattoreita siellä. Water. Tulipas mieleen! Mitäköhän me ajateltiin? Tank. Okei, okay, full. Mitä villaa mulla on? Okei, okay, mulla on palakosta. Oliko se näin? Ja die. Me tehdään... Itse asiassa, me voitais tehdä pumpuilla tämä. Pump. Tehdään pari teikäläistä, joo. Sitten me tarvitaan... Speed. Okei, me tarvitaan teitä vielä... parikymmentä lisää, kiitos. Noin. Ja noin. Ja sitten me tarvitaan... Pova. Mekanismi. Mulla onkin teitä teikäläisiä pari. Sitten mä ultimate. Nyt me tarvitaan teikäläisiä Y, K, K, N, V, Q, C, 8. Y, K, K, N. Hetkinen. Mä haluan nää tiettyä asentoa näihin. Just toisinpäin. Katsotaanpa, saataisko me näis, niin mä haluun nämä. Jeps, se on mahdollista. Niin näin. Mä haluun nää näin. Se on pakko meille mulla. Tästä mä muistin, että nää on 4x4. Ihanaa, valobugi. YKK, nee, tai lighting bugi. En tiedä mistä johtuu joku dynamic lightsin bugi kummiskin. Mulla on jo optifinee täällä, koska se bugitti niin jumalattomasti. Joo. Optifinee kokeilin. Se tuotte enemmän ongelmia kuin hyötyä. Itse asiassa... fluids. Joo. Mä oon startattu kyllä fluxplukkejakin. Joo, käynpä hakemassa vielä. Onneksi on tämmönen lyhyt matka. Lennellä estakaisin. Flux. Veikkaan, että... Provis NQ Ardient blokki. Tehän kaustava niitä läjää kuin muu. Don't say, I'm out of the... mun pitää lähteä Netherin placement-säästykseen. Ihanaa. Okei. Okay. Ultimate. Okei. Okay. Teikäläiset tulee sitä pitki. Mä sääkin, että oi vittu se konnektautuu. Ok. Koska tuossa tulee olemaan infinite pooli, niin... Okei, niin me voidaan laittaa sut näin. Me laitetaan näitä kaksi vierekkäin itse asiassa. Noin. Surge, chunk loading, please net outputti. Sitten me laitetaan tänne speed.
sitten me tullaan laittaa toinen tänne. Itse asiassa mä sain paremman idean. Sori. Näin. 1, 2, 3. Siihen jää 1, 2, 3 puuli. Ja okei. Okay. Nyt jos molempiin jää 1, 2, 3 puulit sitten. Me laitetaan sut tähän. Niinkö näin. Siinä on YKK3, jep. Ja sitten sullekin speed updateit. Ja sulle. Okei, okay. Näin pitäisi nyt mennä tonne. Niin pitäisi alkaa muuttua toiseksi materiaaliksi. Pitäisi alkaa, kun mä klikkaan tätä. Okei, okay, Brainia tulee hyvin. Sitten Ultimate Mechanical Pipella me siirretään nämä. Tänne näin. Näin. Sut täältä. Sitten me tarvitaan Confederationia. Heat, Energy, Slurries. Rotate Items, Fluidsi. Näin, ne menee tänne. Tällainen muuttuu Liquid Lithiumiksi. Eli periaatteessa me tehdään Liquid Lithiumista Liquid Lithiumista. Vedestä tehdään Liquid Lithiumia. Se on kaikki mitä me niinku tarvitaan oikeesti tällä hetkellä. Ja sussa ei ollut Power Update, ei. Okei, nyt mä justiin säälyisin, että ois mun kyllä katsoa, että miten nää chunkit näissä osuu, ettei kovin monta tarvis. Siinä on 1, 2. Okei, me selvitään 4 chunkilla tästä. Hienoa. Mappi, kiitos. No. Noin, dun dun dun. Noin, nyt nää on chunk loadattu. Nyt nää tuottaa mulle periaatteessa jatkuvasti Braini. Okei, me tarvitaan hiittiä. Eli me lähdetään. Niin, nää chunk borderit on ihan vanilja-ominaisuus. Tässä on F3 ja G:llä auki, että jos ette tienny. Okei. Okay. Mä vaan haluun, te ootte toivoneet, herra jestas, mikä laki täällä iski. Eikin joo, kun mulla pyörii se kuorru, niin sehän nyt aiheuttaa. Mehän käytettiin sen pyörimään laittamaan. No mennään tää jakso vähän huonommilla FPSillä. Sitten me tarvitaan heatereitä. Heater. Resistive heateri, fuel booty. Okei. Okay. Aha, se osaakin kaikki. Me voitas. Pattern. Tää mun patternit alkaa olemaan jo kohtuullinen. Hei, sillä on paikka. Heater, me voitas tehdä niitä 8. Tässä voi mennä muuten pikkuhetki. No siinä ei nyt kauan mennytkään. Mutta hetkinen, no meillä on fluksi siellä. Koska nämä käsittääkseni pystyvät niinku hiittämään näin. Missä se meidän paikka oliko? I lost it! Mä tiedän, että se näkyy tästä saarelta. Siellä! Näin mä en niinku loputtaa näin tuotanto yöllä. Kun meillä ei oo Eternal teitä. Okei. Mitenköhän tää niinku hiitti liikkuu tässä? Okei. Mä yritin kyllä sut siihen päälle. Mitenköhän tää toimis? Okei. Dispersing. Okei. Olisko näin? Joo. Ei. Miks sä meet niin, kun mä haluun sut just toisiin? Okei. 4 molempia. Niinhän me suunniteltiin. Näin. Sitten 4 tonne. Niinkö näin. Tänkin jakson suunnitelmat muuttuu niinkö täydellisesti, ok. Sitten meillä on teitä univeltan konduitteja, niin me tehdään näin. Niinkö näin. Mä voin ottaa susta päältä näin. Okei. Okay. Mä kaipaan ihan oikeesti Ender-iota. Kiitoksia näin paippihommien takia, mutta nää on jossain määrin panempia, kun nää pystyy niinkö siirtämään kaikkia nämä ultinevetat unirauskaapeliin. Nää pystyy siirtämään käsittääkseni mitä vaan virtatyyppiä. Kyllä, Instulkian craftingin omaa. Okei. Okay. Nyt näin pitäis saada hiittiä.
Okei. Okei. Rain. Ja liquid hit. Täällä ei ole kaksi tehtävää. Okei, nää alkaa tästä hiljakseen. Usake. Näihin ei voi laittaa updateja. Okei. Ok, näin pitäisi nopeuttaa tätä lämpenemistä aika paljonkin. Jep. Oh my god, me muuten syön kohtuullisen paljon virtaa. Okei, liquid lithiumi. Mitä? Oh, me tehtäis sillä. Me tarvitaan tankki sille. Sattuskohan mulla olemaan täällä tankki? Tankki. Oh, ultimate tankki löytyy. Hieno. Empty vielä. Aina paranee. Mä haluun tankkiin tämän eka. Joo. Kyllä, ensin tankkiin. Minkä takia sä tänne mun laittaa sitä? Owner nelivarvassa. Okei. Okay. Left shift to details. Miten mä saan tästä ownerit pois? Hardius tuli popula. Saat mennä sitten järveen, kun sä oot päättänyt mennä owneri. Jotenkin et aina laittaa. Siinä voi olla joku bugi. Tankki, ultimate. Tehän on niitä saman tien kaksi. Oh my god. Itse asiassa me voitais sillä värin tehdä vire. Okei, okay. Wireless transmitteri. Sitten refineet. Network transmitteri. Tarvitaan yksi, kiitos. Ja network receiveri, kiitos. Transmitteri. Ja receiveri. Sitten me tarvitaan sut. Suojalle liitetty. Mihinkään network transmitteri. Mulla on täällä yksi. Nyt näette. Mulla on siis yksi tällainen täällä jossain. Itse asiassa johonkin tänne mä laittoin sen, mutta se on täällä tuolla. Joo. Okei, me voi laittaa se vaikka tuohon. Noin. Missing network kartti. Okei. Meidän pitää nyt käydä. Sitten me voitais muuten refinet laittaa täältä. Greedy. Refinet crafting. Crafting greedy. Grid. Kiitos. Yksi teikäläinen greedy. Kiitos. Tässä menee pikkuhetki. Mä haluan sinne kiinteänkin gridiin, älkää ajatelko sitä ollenkaan. Koska me voidaan. Okei. Tää ei tarvi erillistä power soul. Moikka spider! You gonna die. En mä kyllä halunnut sun hukkuvan, mutta crafting. Okei, me laitetaan eka tää receiveri tuohon. Kiitos. Gridi päälle. Sitten koska mä haluan tehdä myös virellesin. Hieno. Sitten me klikataan sua. Nyt se on linkitetty tähän. Me ei voi siirtää tuota, ellei me sitten laiteta uusiksi linkitettä karttia. Ja siellä oot sinä. 168 blokkia. Näin. Tada! Oh. Of course. Me voitais kyllä käydä oikeesti nukkumassa päivä. Tää tulee vielä hermostuttaa, mutta mä. Me tarvitaan kyllä parempi ovi tulevaisuudesta. Mitään ärsyttävää ovi. Ja varmaan makuuhonekin pitäisi tehdä. Jipi, ja taas mennään yliajalle. Mä en saa itteeni pysymään tuossa puolessa tunnissa sitten millään. Tännekin me voitais laittaa se mega. Meillä on törtsiäkin. Survastaa sut sinne. Meillä pitäisi ne tankit olla. Tankki. Pari kappaletta teitä. Noin. Ja tankki. Miksi mä en ottanut molempia? Joo, saavat mennä näin vierekkäin, koska mä haluan. Plus näin. Sitten me tarvittiin teikäläinen. Pull. No. Okei, liquid lithiumia. Oh. Mä
mä hakkasin miekalla, koska olen idiotte. Okei, tää tuottaa mulle jatkuvalla syötöllä. Temperature nousee. Okei. Brainii. Tää tuottaa koko ajan semmoista noin 100 millipukettia. Tuolla on 13. Tuolla on 13 pukettia molemmissa. Tää muuten osaa näköjään itse splitaata tätä. Okei, katsotaan sitten lithium liquid. Miten me tarvitaan chemical crystallizer. Chemical crystallizer me tarvitaan ultimate steel casing. Mikä takia teitä on noin vähän? Mä yleensä pitänyt tästäkin täällä. Sitten me tarvittiin ultimate control circuitteja. Ultimate control circuitteja. Tekäsäpä mulle niitä 10. Niin me voitais tännekin laittaa Searsbox autoslekki, J-Synchronist autoslekki. Crafting. Katsotaanpas näin. Crafting moni. Crafting monitor. Patterneja ja improvised patterns. Pattern. Tekäs mulle stackki, niitä kuluu kummiskin. Kiitos. Patterni tuli tuohon, sitten me tarvittiin ne improvised prosessorit. Tee stackki niitä. Oh. 10. Yes. Mun tää lähtee slime huntille. Olisiko mulla kaikki tähän sinun? Okei. Ultimate mechanical. Crafting. Craft monitor. Nyt siellä taitaa olla jotain ongelmaa. Noin. Crafting monitori. Mikäköhän siellä nyt pukaa? Pum siihen. Prosessin. Okei, nyt pakko mennä katsomaan. Sillä taitaa olla ongelmaa. Jotain. Häikkää täällä nyt. Järjestelmässä. Hei. Perkule tän lennon kanssa välillä. Tää on ihan oikeesti välillä ärsyttää tää lento. Mulla on tunne, että täällä on tullut mix-appi. Joo, täällä on redstone. Tää pitäis olla eri kampet. Noniin. Nyt. Katsotaan mitä se nyt tulee. Diamonttia, eli se on sinä. Ja sitten katsotaan. Tää on tämmöstä ihanaa välillä tämä. Tän kanssa. Tässä ei ole semmoista, hei siinä on jo. Hetkinen, ootko tekee? Itse me voitais Innovation Factory opettaa craftireseptiä tänne. Koska me voidaan! Koska mulla on tunne, että mä tuun tarviin näitä tulevaisuudessa ison läjän lisää. Noin. No, nyt siellä lento päälle taas. On kiva, kun pitää aina kurkata näppää, mistä mun mikki nimittäin osuu justiin se meikäläisen. Nyt se tämä kemi. Krystallaisilla, saatais me 2 niitä samantia? Noin, kiitos. Chemical crystallizer. Jaha. Saatasko mä niinkö tähän, niinkö ja näin. Okei. Please. Pikki. Eiku. Ja näin. Ja näin. Mitenkään sä niinkö et haluu mennä niinkö mä haluust? No, nyt meni. Okei. Hieno. Ah, mulla on se mun mining kätketti matkassa. Sit vedän täällä. Näin. Okei, missäköhän me teihin laitettiin chemical crystallizer? Katsotaanpas, mitenköhän se lithium dusti tulikaan? Se on lithiumi. Lithiumi, liquid lithiumi.
meillä on liquid lithiumia täällä nimittäin. Me pitää ekaa muuntaa se kaasuks. Aha, tälläin. Tässäkin tulee niinku melkein kahden jakson mittainen. No niin, liquid lithium. Liquid lithiumista me saadaan dekonsettorissa. Liquid lithium tähän. Okei. Jaha, lähdetään sopettaa lisää järjestelmälle. Jepi. Oh my god. Mä unohan aina, että meillä on se kuori päällä, niin okei. Lithium. Liquid lithium. Meidän pitää muuttaa rotaattorikonsenttorissa lithiumiin. Meidän pitää tehdä chemical oxidizer. Ok. Näitähän me tehtiin. Ja sitten me saadaan tää liquid lithiumi. Toisen muoto me tarvitaan rotaattorikondensaattori. Okei, chemical oxidizer. Se me tarvitaan persoonallisesti. Itse asiassa tätä osata jo kaikki. Paitsi tämän. Kaikki paitsi tämän. Itse asiassa me muuten opetetaan tääkin eteenpäin. Usake. Koska me voidaan. Advanced tankki. Koska mä tiedän, että mulla on tunne, että me tullaan tarvimaan näitä tässä projektissa. Ja ultimate tankki. Ja sitten teikäläinen. Basic tankki. Ja me tarvitaan osaan kirjoittaa taas rotaato. Pari teikäläistä, kiitos. Sen ei pitäisi olla kovinkaan hetki nyt. Niin pitää muuten ostaa ne opettaa nämä ultimate gas. Okei. Thermodynamic conductory, capable heat items, gases. Okei. Boom. Näin. Okei. Sitten me tarvitaan patternit tänne. Patterni. Onneksi me tehtiin vähän niitä tossa. Noin. Ja tuon resepti tosta noin. Koska me muutetaan sen lithiumion kässi, niin meidän pitää siirtää kaasua nytten. Noin. Eli nyt pitäisi olla rotaattori kyllä. Ultimate pressurized tube. Okei. Jep. Saat tehdä stackin niitä. Siinä ei nyt kauan pitäisi mennä onneksi. Mitäs oli? Rootaa. Noin. Tarvitaan muuta lisää universal coupleja. No ihan niitä olikin hyvä. Ei tarvinnut ruveta niitä. Okei. Tää jakso sitten tulikin vähän monimutkaisemmaksi kuin mä toivoin. Okei, rotaattorikondensaattorit. Miksi te ette voi asettua niin kuin mä haluan tehdä? Eli niin kuin näin. Juhu, kaverit. Näin. Jep. Kiitos. Kaasun pitäisi olla niin kuin tolla puolella. Output blue. Inputti tällä puolella. Jep. Toivon mukaan. Jep. Joo. Aha. Oh. Okei. Empty. Why? Lithiumia. Jep. Ja nyt me tarvitaan näin. Ultimate. Kiitos. Siellä on pressurized tubei. Tiedän mitä se yhdistyy, niin näin. Okei, me tiedän, että tarvitsen tehdäkin virran. Jostain kautta tää keksi miten. Okei, ultimate universal kappale. Noin.
Sieltä saat sinä virran. Otetaanpas mining kätketti, niin ei tarvi nyrkeä hakata. Näin muistaakseni on mitään virta puoli, se Ultimate Pressure Universal Couple sieltä. Näin muistaakseni on ollut virta haitallisia, mistä nää saa virran. Joo. Lithiumi. Tarvitaan gasta. Nyt me tarvitaan niitä. Gas. Joo. Pari kappaletta teitä. Kiitos. Sillä välin me voidaan asettaa teidät. Ok. Gassi. Tuohesta niin väliin. Okei. Jep. Ja sitten korpite Luigi Gasses. Extracta. Kiitos. Juhu. Tankit. Aha. No valmiina. Hieno. Noin. Mua ärsyttää eli kaikki tää tankkien renderointi tässä niinkö. Niin kutsutusti. Lithiumi. Why you don't pull? Okei. Saman mä haluamme teistä eroa. Näin välit. Ja okei, okay. Te yhdistytte siinä. Joo. Outputti on frontti. Mikäköhän nyt täällä on niinku frontti? Okei. Okay. Mulla mä sitä kääntän. Energy feed. Rotate the frenzy. Kiitos. Mä haluan tehdä toiseen asentoon. Ai. Teille vielä virtaa. Niin tän pitäisi olla tää systeemi valmis. Ja videolle tuli vähän tunnin mittainen. Hienoa. Joo, te vaan nautitte. Noin, jätetään nyt aikaa tästä näin. Ja näin. Tadaa! Ja me saadaan lithiumi dustiin. Jee, lithiumi. Nyt me pitää ettei niille... Mulla on tuolla draaveri varmasti niille odottamassa. Aivan varmaan joku tyhjä draaveri, kun mä järjestellä. Siinä on hyvä. Ja siellä on... Me voitais laittaa vielä ubraket, niin ei olisi mitään ongelmaa. Niin, ja opiskelumodin sarjahan te voitte aina esittää toiveita, sitten me... Endersesti. No, mulla onkin siinä. Sopivasti. Mulla on item pipe, hieno. No, on päästy ulos siitä. Eikö mä tänne sen megatortsit? Ei. Mä en sulle apua, teikö mä sen? Okei, Ultimate Mechanical Bike. Boom. Okei. Okei. Tää tulee olemaan hauska. Items. Input output. Outputti. Mechanical pipe. Ulti. Logistikalla. Transporttoreita. Tässä se fluidsi tuli. Eikö Grants mode hävittävä jutti. Energii, suuri. Jutti, proteitava Grantsi. Logistiikan transporttereita näin pitää olla. Potetti. Mä en ymmärrä miksi mä yritän tuosta keskeltä lukee. Pull. Okei, tyhjä. Sitten.
sitten suu. Outputti ja outputti. Tadaa! Ja nämä chunkit on ladattu, niin tää on periaatteessa ikuinen systeemi täällä. Tätä me ei tarvitse tehdä tälle mitään. Okei. Okei, okay. Evopression blokki. Okei. Okay. Musta tuntuu, että tää ei mennyt ihan putkeen tää homma. Ja mun hiittaus ei mennyt ihan putkeen varmaan koskaan. Okei. Production. Zero. Right. Okei. No okei, mulla on tätä niin paljon täällä bufferissa, että meillä on kohta ihan hyvistä seuraava jakso. Jos mä nauttelen tässä putkeen aika lailla. Mitäköhän me tehdään sitten seuraavassa jaksossa? Mä en ainakaan näe, että vesi katoas mistään. Mutta joo! Tää tulee olemaan mielenkiintoista. Katsotaanpas mikäs meillä lit. Jumia. No, sitä on 42. Hetkinen, saaks tehdä muuten upteet? Eli me tarvitaan speed. Tarvitaan tekeläisiin. 30, kiitos. Sitten me tarvitaan mega. No, teitä mitä meillä onkin. Kaakko, ne, hieno. Saadaan tehdä tätä menemään. Tum. Sitten ettei se virtoja ime kuiviin. Oh yeah. Okei, okay, musta tuntuu, että näin tuu pysymään perässä loppujen lopuksi näiden. Ärsyttävä, kato väärinpäin tuo gui mun silmissä. Okei, okay, speed. Okei, okay, niitä on tarpeeksi. Pum. Näin. Näin. Ja. Näin. Ja. Näin. Okei. Okay. Mä rupesin miettimään, mitenköhän nää hiittihommat toimii. Tehdäänpä pitää viimeinen kameran kohdalla koe. Okei, okay. Sä menet silloin näin. Pitääköhän se olla niinku kohdistettu tollanen niinku... noita kohden. Tuo on niinku kärki. Mä rupesin miettii sitä. Kokeillaan ero. Okei. Okay. Jokainen näistä ottaa 1000. Ei näytä olevan vaikutusta. Niin kutsutusti tällä. Sitten tietää, tarvitaanko me jotakin hiitin siirtoon tuohon stiiliin tai jotain. Resistive heateri. Mitä nyt siihen? Mutta joo, mä tutkin tota asiaa off-kamerana. Kerron teille seuraavassa jaksossa, miten mä ratkaisin tuon hiittiongelman. Mutta kun että mä nukun yöt tai veisin tänne johonkin aavikolle, missä olisi jatkuva niinkö hiitti parempi, korkeampi. Temperatuuri lähtee heti kun aurinko nousee, se lähtee nousemaan, mutta meillä on pohjahiitti näille. Se antaa sen. Mutta hei, muistakahan painaa tykkäysnappia, muistakahan pistää tilata, heittäkähän kommenttia. Luvetkaa kanavaa sen, mitä vaan haluatte tehdä, mutta tykkää se kommentti. Siihen mä oon tyytyväinen, kun sen nakkaatte sinne ja rupeatte tilaiksi ja pistätte vielä kellosta ilmoitukset päälle. Eli kiittää kaikkia katsojia ja sanoo moikka! Moi! Missä mun pysäytetään lennossa tuolla?